Eli Muonion tapahtumista nyt on ajankohtaisinta. Ensi viikolla alkaa meidän Pallasviikko, eli tämmöinen pitkä retkihiihtoviikko. Se on joka vuosi näin huhtikuun alkupuolella ja siinä on pitkiä matkoja, 60-80 kilometrin matkoja, mutta voi myös tehdä puolikkaita. Se on semmoinen suosittu, se tuo ihmisiä joka puolta tänne hiihtämään näihin upeisiin maisemiin aina joka vuosi. Se on semmoinen ehkä talven kiinnekohta. Sitten kesällä tietysti tähän lohistukseen liittyen Muonion lohiviikot on merkittävä tapahtuma siellä heinäkuun loppupuolella. Ja sitten täällä on Jerisjärven Apaja, joka on tämmöinen kalastuksen ja kylätapahtumien ympärille liittyvä. Se on siellä elokuun loppupuolella ja siihen liittyy myös samaanitapahtuma, joka sitten tuo esiin myös tätä meidän lappilaista mystiikkaa. Siellä on sitten samaani mukana kertomassa tarinoita. Mutta se kalastus on sitten tosi suosittu, että tuo Rajajoki on tietysti se lohensuudun kannalta se oleellisin, että se lohestaminen ja harrien eli harjuksien kalastaminen on siinä todella suosittua, mutta sittenhän meillä on tosi paljon upeita sisäjärviä, joista sitten löytyy siikaa ja ahventa ja muikkua ja haukea. Ne on myös sellaisia sitten kokemisen arvoisia juttuja. Meillä on kalastajia, jotka osaa sitten opastaa myös siihen, miten nuotataan kalaa tai miten verkkokalastetaan ja niin poispäin. Ja näiden monien juttujen lisäksi sitten näiden isojen tapahtumien lisäksi on joka viikko monenlaista tämmöistä kylätapahtumaa. Meillä on kesäaikaisin muun muassa torstai-torit tässä Kielan pihassa, jossa paikalliset myy käsityötään ja ruokatuotteita ja siinä on sitten kaikenlaista konsertteja ja toimintaa. Sitten syksyllä ruska-aikana on retkiviikot, jossa on sitten niin kansallispuiston alueella kuin meidän yrityksissä monenlaista toimintaa. Ja ehkä siinä tärkeimpinä. Tapahtumista löytyy tosi hyvin infoa meidän nettisivuilta, joka on se tunturi-lappi.fi ja siellä tapahtumatosio, sieltä löytyy hyvin tiedot ja melkein parhaiten sitten kun tänne paikan päälle tulee, niin meidän yritykset on vahvasti mukana tapahtumissa. Eli kun täältä varaa majoituksen, niin varmasti saa myös ohjeet sitten, että mistä löytyy tapahtumapaikat.